Moni niin sanottu asiantuntija ennusti Kalpan ja Ässien muodostamasta taisteluparista puolivälierien tasapäisintä JYP-HPK-kaksikon ohella. Keskiviikon avausvittely Porissa olikin tasainen vääntö, josta Pata onnistui kampeamaan itselleen lopulta niukan 2-1 voiton. Kuopiossa avauserä on sangen tasaista vääntöä. Kotijoukkueen laukaukset jäävät aluksi puuttumaan kohti S-vahti Antti Raantaa, mutta erän edetessä Kalpakin saa juonen päästä kiinni. Ensimmäisestä täysosumasta vastaa kuitenkin vierasjoukkue parikymmentä sekuntia ennen taukosummeria, kun Kalpavahti Mikko Koskisen mailapeli epäonnistuu totaalisesti ja kiekko ajautuu suoraan Mika Niemen lapaan. Keskiviikkona Isomäessäkin kertaalleen osunut Niemi naatiskelee tästä lukemat 0-1 ja playoff-osuma on hänelle koko uran kolmas. Tauolle mennään Ässien 0-1 johtolukemissa. Toisen erän alussa Kalpa pääsee ylivoimalle, mutta sen lopussa isäntien uinahdus kostautuu. Tommi Taimi vapauttaa Daniel Brudinin suoraan jäähyaitiosta läpiajoon ja ruotsalaishyökkääjä sivaltaa kiekon napakasti hanskakäden yläkulmaan ajassa 24-57. Lukemat 0-2. Ässät hallitsee kamppailun keskimmäistä kolmannesta silmin nähden, vaikka molemmat maalivahdit ovat yhtä työllistettyjä. Porilaisilla on useampikin paikka lisätä johtoa, mutta tolpat ja Ässien tehottomuus avopaikoissa säästävät kuopiolaiset enemmiltä takaiskuilta. Isänniltä hylätään toisessa erässä yksi maali Janne Kolehmaisen kolattua maalivahdin syliin, joten myös toiselle tauolle Kalpa lampsii kahden maalin takamatkalta. Kolmannessa erässä Kalpa hyökkii päälle väkevästi ja laukauksia satelee kohti S-maalia kaikkiaan 14. Antti Raanta maalinsa suulla pitää silti pintansa ja pysäyttää ottelussa yhteensä 29 kutia. Hänelle nollapeli on kauden kuudes ja pudotuspeleissä uran ensimmäinen. Myös Koskinen on ohittamaton päätöserässä, mutta 0-2 päätöslukemat tietävät porilaisille joka tapauksessa toista kiinnitystä välieräpaikkaan, johon vaaditaan 4 voittoa.